Sytytysilmiöt ovat tärkeitä jokapäiväisessä elämässä, mutta erittäin merkityksellisiä ne ovat silloin, kun niitä käytetään tekniikan hyväksi. Autoilijat, jos ketkään, osaavat arvostaa toimintavarmaa sytytysjärjestelmää. Jos sytytysjärjestelmässä on häiriöitä, eivät monetkaan autoilijat pysty menettelemään asiantuntevasti. Haluamme neuvoa teitä. Jotta sytytyslaitteiden toimintaa olisi helpompi ymmärtää, ensin jonkin verran teoriaa. Tässä on Wartburg 353-mallin sytytysvirtapiiri. Virtapiiri sulkeutuu, kun virtaa vain kierretään ajoasentoon. Tällöin virta kulkee ensiovirtapiiriin, joka muodostuu sytytyspuolasta ja katkojasta. Virta kulkee navan 15 kautta sytytyspuolaan ja täältä navan 1 kautta katkojalaitteeseen. Kun katkojan kärki aukeaa, katkeaa tällöin ensiovirta ja aiheuttaa sytytyspuolassa voimakkaan toisiojännitteen, joka on 12 000–20 000 volttia. Se siirtyy sytytyspuolan navasta 4 sytytysjohdinta pitkin sytytystulppaan ja sytytystulppien elektrodien väliin. Tässä näemme selvästi, kuinka yksinkertainen on koko järjestelmä, mikä vuorostaan helpottaa vikojen paikallistamista. Näytämme nyt käytännössä, kuinka tämä käy päinsä. Aloittakaamme sieltä, missä sytytyskipinä hyppää elektrodien välissä, eli sytytystulpasta. Maadoittamalla irrotettu sytytystulppa moottorin runkoon todetaan, esiintyykö kipinöintiä. Nyt ei keskimmäisessä sytytystulpassa ole kipinöintiä, jolloin ensimmäiseksi on tarkistettava kärkiväli. Oikea arvo on 0,6 mm. Mikäli tulos on sama, asennetaan uusi sytytystulppa. Mikäli tämäkään ei auta, on vikaa haettava kulloisenkin sylinterin virtapiiristä ja aluksi sytytystulpan pistokkeesta. Vaihtamalla pistokkeita keskenään voidaan todeta, että tämäkin on kunnossa. Seuraavana on sytytysjohdin, jossa voi olla murtumia tai kosteutta. Myöskin tällä tavoin voidaan tarkistus suorittaa. Ja sitten sytytyspuola, ja ensimmäiseksi on tarkistettava kaikki liitännät. Jos sytytyspuola on viallinen, on tyypillistä sen lämpeneminen, jota ei ole nyt todettavissa. Myös kosteus liitännöissä voi aiheuttaa häiriöitä. Lopuksi vaihdetaan puolat keskenään viallisen löytämiseksi, mutta vika ei ole sytytyspuolassa ja seuraavana on katkojalaite. Tällöin on tarpeen irroittaa keskisäleikkö ja rekisterikilpi. Jokaisella sylinterillä on numeroitu katkojan kärkipari peruslevyllä. Silinterien sytytysjärjestys on 1, 3, 2. Katkojan kärkiväliä mitattaessa on ykkössilinterin oltava yläkuolo kohdassaan. Ykkössylinteri on lähinnä jäähdytintä. Yläkuolokohdan toteamiseksi on asetettava ruuvia vain sytytystulpan reikään ja pyöritettävä moottoria kiilahihnasta. Juuri sillä hetkellä, kun ruuvia vain liikahtaa alaspäin, on ykkössylinterin mäntä yläkuolokohdassa. Merkintä T vastaa yläkuolokohtaa, kun taas Z osoittaa sytytyskohdan. Tässä ovat ykkössylinterin merkinnät. Koska ykkössylinterin kohdalla ei ole vikaa, on jatkettava seuraavaan, joka on kolmossylinteri.
Kiertämällä moottoria hitaasti on merkki T kohdallaan. Katkojen kärkiväli on liian pieni. Kärkivälin säätämiseksi löysetään ruuvia D ja kierretään epäkeskoruuvia E1, jolloin saadaan välykselle arvo 0,4 mm. Sytytyshetken tarkistamiseksi tulee kiertää moottoria vastakkaiseen suuntaan niin paljon, kunnes värähtelyn vaimentimessa oleva merkki Z on kohdallaan. Kiertämällä kevyesti kakkossylinterin katkojan kärkiparia säädetään se siten, että se alkaa juuri aueta. Nyt on sytytyshetki liian aikainen. Löysätään kiinnitysruuvi C1 ja C2 sekä säädetään kärkiväli epäkeskoruuvista E2 siten, että merkinnät ovat kohdakkain, jolloin katkojan kärki alkaa juuri aueta. Kierretään ruuvit C1 ja C2 jälleen kiinni ja tarkistetaan säädön paikallaan pysyminen kevyellä kiertoliikkeellä. Nyt kakkossylinterin sytytystulpassa esiintyy kipinöintiä. Kun keskisäleikkö on paikallaan, on tarkistettava, että valojohtimet on kiinni. Moottori käy jälleen normaalisti ja matka jatkuu. Tilanne selvisi omin voimin. Tällä tavoin suoritettu sytytyssäätö on epätarkka ja hienosäätö on ehdottomasti suoritettava Wartburg-huoltokorjaamolla. Koulutettu henkilökunta sekä erikoistyökalut ovat välttämättömiä, jotta sytytysajoitus voidaan säätää täysin oikein. Ainoastaan tällä tavoin pystytään takaamaan moottorille paras suoritusteho sekä taloudellisen polttonesteen kulutus. Korjaamolla ei rajoituta ainoastaan vian poistamiseen, vaan pyritään tarkoin määrittelemään vian aiheuttaja sytytysjärjestelmässä. Tässä esimerkissämme asentaja havaitsee palaneesta katkojan kärjestä, että vian aiheuttajana on voinut olla kondensaattori. Vaihdettaessa katkojan kärkiä todetaan samalla, että kondensaattorin kiinnitys on löysällä, josta on aiheutunut kärkien palaminen. Sytytyksen säädön työvaiheet jakautuvat seuraavasti. Katkojan kärkien puhdistus. Sylinterin yläkuolokohdan toteaminen. Katkojan kärkivälin säätö ja sytytyshetken säätö. Merkkilampun sammuessa avautuvat katkojan kärjet. Oikea sytytyshetki on 22 astetta ennen yläkuolokohtaa tai männän yläpään liike yläkuolokohdasta 3,58 mm.
Lopuksi voidellaan peruslevyn huopa ja katkojalaitteen työt on saatu päätökseen. Luonnollisesti tutkitaan kaikkien sytytystulppien moitteeton toiminta. Tämän näköiset sytytystulpat vaihdetaan ilman muuta. Sytytyshetken lopullinen tarkistus tapahtuu moottorin käydessä ja tällä varmistetaan säädön onnistuminen. Autoilijat arvostavat toimintavarmaa sytytysjärjestelmää, mutta jos esiintyy vikoja, ovat monet pahasti ymmällään. Te ette enää kuulu niihin autoilijoihin,